20. Vasen täys 4. Vasen täys yli 6. Lyhyt vasen 2. Oikein helppo rohkee. 6. 6. Vasen täys miinus mene. 5. Nyppy täys 4. Vasen täys 3. Oikein täys miinus lopussa yli. Jatkuu, pitkä vasen täysmiinus käännä. Pitkä vasen täysmiinus käännä, 4. Oikein täysmiinus käännä, pidä, vähän ahne. 2. Pitkä vasen helppo. Jatkuu. Pitkä vasen täysmiinus lopussa yli. 2. Oikein helppo alussa, älä. Jatkuu, pitkä vasen loivo. 2. Oikein täysmiinus mene. 6. Vasen täys yli. 7. Oikein täys yli. 6. Vasen täys 5. Oikein täys yli. 4. Pitu pitkä vasen helppo. Alku loiva. 5. Pitu pitkä vasen helppo. Alku loiva. Jatkuu. Nyppy täys 2. Ja pirun pitkä oikein helppo pidää. Piru pitkä oikein helppo pidä. Jatkuu. Vasen loiva. 4. Jarru 4. Risteys vasen paha. 3. Nyppy täys 3. Nyppy keskeltä. Huomioon jarru 4. Vasen eri pyöreä ahne. Tuo alhaalla. Vasen eri pyöreä ahne. 100. Nyppy täys. 180 ylös. Vasen täys miinus yli heittää. Jatkuu nyppy täys. Ja takaa, nyppy täys takaa. 2 oikein täys miinus alas tarkka. 2 oikein täys miinus alas tarkka. 400. Huomio hämää. Hae nypyltä oikein loiva rohkee. Huomio jarru, risteys oikein paha, älä. Siis huomio jarru, risteys oikein paha, älä. 120. Vasen täys miinus. 180. Oikein täys lopussa ylös, asfaltti alkaa. Jatkuu vasen täys ja 150. Oikein täysmyrys käännä pidä, jatkuu vasen täysmyrys käännä jätä. Ja huomen jarru, 3 risteys vasempoon silmille. 3 ylös. Pirupitka vasen loiva, siis pirupitka vasen loiva, 4 suoraksi yli. Vasen loiva soralle, jatkuu pitkä oikein loiva rohkee. Pitkä oikein loiva rohkee, 2. Vasen loiva ahne, jatkuu puoli pitkä oikein helppo yli rohkee. Jatkuu puoli pitkä oikein helppo yli rohkee, 120 suoraksi. Oikein täys miinus pidä, jatkuu vasen loiva rohkee yli, käännä ahne. Ja 3 suoraksi ja huomio oikein eri pyöreä älä. 3 suoraksi ja huomio oikein eri pyöreä älä. 8. Pitkä vasen täys yli, takaa 3. Vasen helppo alusta älä. Jatku oikein loiva. Jatku oikein loiva. Vasen täys miinus. 2 suoraksi. Pidä oikein täys miinus alas. 120 suoraksi. Pikku nyppy täys 7. Vasen täys miinus. Jatkuu nyppy täys hyppää. 2. Ja oikein täys miinus. 8 suoraksi. Vasen täys miinus yli, 7. Oikein loiva rohkee, jatkuu. Vasen täys miinus ylös, 5. Oikein täys miinus käännä yli pienen, 4. Nyt oikein täys miinus käännä, jatkuu pitkä vasen loiva rohkee. Jatkuu pitkä vasen loiva rohkee, 2. Nyt oikein loiva, huomio 2, oikein eri älä, 2 kiveä. 2.
Lyhyt oikein täys miinus, jatkuu pitkä vasen loiva, älä. 200. Oikein täys miinus yli, usko, 5 ylös. Nyt yltä oikein loiva rohkea. Nyt oikein loiva rohkea, 2. Vasen loiva yli, 150 alas. Vasen täys 120. Vasen täys huomio jarru 6. Pitkä oikein helppo aukee.